Terve. Tehdäänpäs tällä kertaa semmoinen kermanen tonnikalakeitto. Ja siinä sitten reseptin mukaan olisi tullut ihan kokonaista tonnikalaa, mutta sitä ei ollut kaupassa. Ja se on kyllä aika järjettömissä hinnoissakin, että mä sitten ajattelin korvata tonnikalaa vedessä paloina, että se olisi niin kuin sitten sen korvike. Sitten siihen tulee tietysti pari perunaa, lohkotaan, sitten raastetaan porkkana, purjoa, sitten sipulia, paprikaa ja sitten tämmöinen vähän tulisempi paprika, sanotaanko näin, sitten suolaa, pippuria, sitten tulee vähän valkosipulia ja tiniamia ja paistetaan voissa ja ekstra virgin aluksi. Sitten kermaa ja kaksi kananmunaa, siitä tulee semmoinen, nämä vatkataan niin kuin yhteen sitten nämä kananmunat ja kerman kanssa, niin se sitten lisätään lopussa. Ja sitten siihen tulee sieniä pilkottuna ja loppujen lopuksi nyt kun oli vain tätä purkkitonnikalaa, niin tässä on semmoinen hyvä puoli, että keittoaika lyhenee puolella, kun nämä voi sitten vaan lisätä lopussa. Että nämä sienet ja tonnikalat sitten mä ajattelin paistaa, niin kun pistää ja sitten tämä kermakananmunan juttu, niin laitetaan sitten joku levykin ja sekoitetaan, annetaan varttin olla ja sitten vetäytyä, että kai tässä sitten voi ruveta aloittaa pikkuhiljaa tätä esivalmistelutyötä, mikä on niin kuin ihan kiva sormille toi sipuli, kun se on liukas. Se sitten onnistui suht hyvin, ettei tullut niin kuin tämmöstä sormivaurioa. Pilkotaan vaikka nämä perunat. Se oli se ja sitten vaikka paprika pieneksi. Sitten pilkotaan vaikka tämä tämmöinen pikkasen tulisempi siili. Sitten tämä purjo. Ja sitten tämä kaikista ikävi homma, mitä mä inhoon, miksei näitäkin ole sähkökäyttöisiä, tämä porkkana raastaminen. Eiköhän tämä kannata ja jättää raastumatta, jos se voi ottaa siihen pikkuhiljaa sormiin. Sitten pilkotaan nämä sienet valmiiksi. Sitten siinä ohjeessa oli niin kuin yksi kananmuna ja desilitra kermaa, mutta mä kun olen aina vähän turpovaisen päällä, niin mä laitan sitten kaksi. Sitten laitetaan, mulla on tässä puolen litran törkki kermaa, niin itse asiassa se kyllä mä tykkään sellaista kermasesta, että voisi olla ihan mun maku, mutta sitä saa kyllä siinä lisättyä jälkeenpäin, että pannaan vaan sellainen puola. Pikkasen vielä. Saa sitä sitten lisättyä, kun on valmiina. Eiköhän sitä sitten ole siinä niin kuin esivalmistelut tehty ja ei muuta kuin hellan ääreen sitten vaan. Laitetaanpa sitten tänne voita. Sillä on tommonen reilu pala. Oho, taitaa sitä vähän kuumaksi. Pistetään vielä vähän lisää. Otetaan hetkeksi aikaa pois, ettei nyt hirveen palaneen olosta. Laitetaan sitten nämä tänne.
Se on aina tää tulpovaija päällä näissä. Voit sitä pikkasen mielommallakin lämmöllä. Näitä sitten paistellaan tässä joku sinne 5 minuuttia. Kyllä siitä voitaisiin olla kyllä reilusti, kun tää on noin sipulikin. Mä tarvitsen lisätä vähän öljyä siihen vielä. Loraus tätä extra virginia, niin ei pääse palaan pohjaan. Laitetaan kansi päälle, niin ne hautuu siinä. Eiköhän ne siinä sitten ole jo paistunut. Mä oon ollut jonkun vajaan 10 minuuttia tässä. Nyt sitten laitetaan siihen pari litraa sitten vettä sinne. Noin. Sitten lisätään nämä perunat vielä tänne. Laitetaan vähän mausteita. Mä laitan, mulla ei ole kokonaista maustepippuria, mutta mä laitan niin kuin tätä hienoa siinä mielessä, että mun mielestä keittoon maustepippuri sopii hyvin. Ja sitten tietty suolaa. Laitetaan sitten vielä tiniamiakin sinne hiukan. Ja sitten annetaan kiehua semmonen 15 minuuttia suurin piirtein, noin perunat kypsyy siinä ajassa. No niin, paistetaanpa sitten heti sieniä ja tonnikalaa. Siitä sienet. Sitten laitetaan tää tonnikala joukkoon. Tässä oli ohjeen mukaan 400 grammaa tonnikalaa. Laitetaanpa lorausöljyä vielä sinne. Sitten laitetaan suolaa. Ja vähän pippuria. Sitten tähän tulisi pari valkosipulinkynttä, mutta mulla nyt ei ole kuin tätä jauhetta, niin pannaan sitä hiukan. Siitä tää on kyllä hyvä tää purkkitonnikala, että jos se olisi kokonainen, niin sitä joutuisi keittää vielä vartin verran, mutta tää menee ihan kiahattamalla sitten kun lisää tonne. Eiköhän se siinä tarpeeksi paistunut on, niin otetaanpa sitten tää kattila ja laitetaan nää tänne. Annetaan sitten vähän aikaa sen kiahtaa siinä vielä. Nyt se on siinä sitten kiahdellut muutaman pari kolmen minuuttia, niin ei muuta kuin levy kiinni ja sitten laitetaan tätä lientä tänne kerman joukkoon, että se vähän tulee sillai niin kuin sekoo sitten paremmin. Sitten otetaan pois levyltä se ja laitetaan tää kermajuttu sinne joukkoon. Noin. Ja sitten tää annetaan olla semmonen 15 minuuttia suurin piirtein, että se, miten se sanotaan, vetäytyy jotain tämmöstä. Mutta odotellaanpa tässä nyt sitten, kun se on valmista. Tän näköistä soppaa. Siitä sitten tuli kyllä tää ihan hyvän näköistä on. Ollaan äkkiä katsottuna, ei muuta kuin otetaan sitten tästä lautaselle. Vaikka tähän tuli 2 litraa vettä, niin kun täällä tuntuu tavaraa olevan silti. Että sitten tämän näköistä juttua, niin ei muuta kuin maistelee. Tämä näyttää ihan hyvältä kyllä.
se vaan, että sitten miltä tämä maistuu. En tiedä sitten, onko kermaa tarpeeksi, kun mä tykkään kermasta sillä aika lailla. Nämä tonnikalat tuli hyviä, kun näitä vähän paistoi. Maistetaan siihen lientä. Kyllä tässä kerma maistuu. Ja perunatkin on kypsiä, ettei sen puoleen, että... Ja yksi porkkana on kyllä tässä ihan sopiva sillä lailla, ettei tule niinku... Se antaa äkkiä semmosen... Jos sitä laittaa liikaa, niin pelkää porkkanan makua. Kannattaa kyllä kokeilla. Ihan sillä lailla, että on yllättävän hyvä, vaikka mä ajattelin, ettei niinku tonnikalasta... Sitten tässä ei ole mitenkään liikaa sipulia eikä niin kuin puljoakaan, että eikä paprikaa, että niitä on sillä sopivassa suhteessa. Mä oon jonkun verran tehnyt näistä keitoista videoita, niin mä laitan joku sieltä tuohon kuvaukseen niin linkkejä ja sitten löytyy yleensä kaikki tämmöiset niin soittolistasta ruokaa. Tässä kokeilla ihan sillä, että laittaisi hiukkasen kermaa tuohon. Mulla on sitä tässä puolet suurin piirtein jäljellä, mutta ei laittaa kaikkia, mutta laittaa vielä vähän enemmän tuollain. Mä oon just tämmönen, että kaikkea pitää aina olla. Totta kai se tuli parempaa. Mutta ei mitään, syödäänpä tää loppuun. Loppujen lopuksi tää ei tullut paljon maksaa, kun ajatellaan, että mä ostin noin tonnikalat Togmanilta, ne oli jotain 1,30 tai jotain. Ja sitten kun vertaa näihin, mitä marketeissa on näitä, niin tässä oli 130 grammaa se sisältö ja siinä oli se, niin kuin se vanhan liiton koko. Että sanotaan, jos tonnikaloihin meni vitonen ja näihin muihin aineisiin pikkasen ja sitten kuitenkin tuli kattilallinen soppa, niin ei sillä lailla paha hintasta. Mutta kokeilkaa tehdä joskus, jos teillä on viitteliäisiä. Eikä tässä sitten taas muuta tällä kertaa, kun kiitos kun katsoitte ja palataan seuraavien videoiden parissa ja ei muuta kuin morjens.